Noin, valmista tuli. Menen aamupalaan. Huomenta. Huomenta. Se sitten vain aamupalaa. Olen laittanut sinulle nämä valmiiksi tuohon. Minä menen nyt tekemään puutarhahommia, joten se sinä vain rauhassa. Okei. Ihan hyvä. Menettele. Noin. Nyt mä menen katsoa kalenteria. Oho. Nyt on lauantai. Ja on karkkipäivä. Mä voisin ehkä kysyä äitiltä, että voisiko mä mennä karkkikioskille ostamaan karkkia. Mä menen kysymään äitiltä ennen kuin se ehtii mennä pihalle. Äiti, niin? Tänään on lauantai ja on karkkipäivä. Voisiko mä mennä tonne karkkikioskille? Ai, yksinkö sinä menisit? Ei, kun mä menisin vaikka jonkun kaverin kanssa, jos mä kysyisin joltakin. No, mistä sinä tiedät, onko sillä karkkipäivä? No, mä voisin vaikka kysyä Sallalta, sillä ainakin on tänään karkkipäivä. No, olkoon menneeksi. Mene sitten. Voin nyt laittaa nopeata tuohon kympin tuohon pöydälle, niin nostat sillä sitten jotain herkkuja. Tuossa on kymppi. Kiitos! Nyt soittamaan. Moi. Moi. Voisitko sä tulla mun kanssa tänään karkkikioskille? Okei. Monelta. Vaikka heti. Okei. Otaks mä paljon monta rahaa mukaan? Ota kymppi, mäkin otan kympin. Okei. No, sitten vaikka tuolla risteyksessä, niin mä tulen sitten sinne. Tai mennään sitten sieltä karkkikioskille. Joo, mennään vaan. Joo, vaikka. Noin. Nyt mä lähden sinne. Moi. Moi. Miksi sä otit pillin mukaan? Ei tää pilli, tää on rahapussi. Oo vähänkö siisti. Mennään nyt me ollaan nyt karkkikioskin siinä risteyksessä, niin kuin sä siinä käskitkin. Niin. Sähän sitä ehdotit. Ihan pikumpi. No ihan sama. Okei, mennään nyt. Moi. Oho, mun rosettipulloksessa on. Mä laitan sen rosetin nopeeta. Okei, moi. Me tultais karkkikioskille ostamaan karkkeja. Okei. Mitäs karkkeita haluatte? No ei me oikein tiedetä, mitä karkkeita täällä on. No, voin tuoda listan vaikka. Tuossa voitte katsoa siitä. Nämä 3 vaihtoehtoa jäljellä. Tänään kävi niin moni jo täällä, niin kai ne parhaimmat on sitten jo valittu, mutta voitte valita siitä, jos teillä joku niistä kävisi. Okei. No onks neidit jo valinnut? Joo, me otetaan lakupalloja. Selvä, antatteko listan? Joo, siinä on lista. Kiitos. Tuossa on lakupallot. Kiitos. Rosetti tippui taas. Mennään nyt. Heippa ja kiitos. Heippa ja kiitos. Muuten maksu. Antakaa rahat. Okei, paljon nämä maksaa tai paljon tämä maksaa yhteensä? Tämä maksaa yhteensä 15 €. Apuittavia jotain.
2,5 euroa. Joo. Hetkinen. Eihän me nyt voida niin vähän antaa. Siis 7,5 euroa. Okei. Tässä on multa 7,5 euroa. Niin, multakin 7,5 euroa. Kiitos. Ja hyvää päivän jatkoa. Hyvää karkkihetkiä. Okei. Se taisi lähteä. Aika oudosti. Mennään. Muuten yksi juttu. Niin. Miten me syödään tai jotain tai jotain tämmöistä, kun me ostettiin yhteinen. Jätän. Mennään jakamaan ne vaikka teille. Jaetaan tässä. Liian likaista. Okei, jätän sitten jossain muualla. Täällä on aika hyvä paikka. Täällä on pöytä. Jos olkoon. Toi vitsin rusetti. Se tohon pöydälle. Tuu jo. Joo. Jaetaan nyt ne. Joo. Noin. Joo, nyt on tasaverran. Noin. Nyt me ollaan jaettu nää. No. Me voitais ehkä lähteä nyt. Joo, heippa. Heippa. Vihdoin kotona. Ja äitikin on vielä tekemässä puutarhahommia. Mä voisin ehkä syödä karkkia. Oh. Olipas se hyvä. Ehkä mun pitäisi mennä pesemään naama, koska tuntuu aika tahmaselta ja noin karkit oli aika tahmasia. Se on nää roskat pois. Okei, joo, mä menen ehkä pesen naaman. Noin. Mä otan ehkä mun rahapussista mun rahat pois. Hetkonen, missä mun rahapussi on? Oh no, ei kai se jäänyt sinne, missä me jaettiin ne rahat. Siis missä me jaettiin ne karkit. Oh no, mun pitää mennä sinne. Tossa on jonkun rahapussi näköjään. Paljon siellä on? 2,5 euroa. Aika omituista. Pitäisiköhän mun viedä tämä poliisiasemalle tai sitten minä otan tämän itselleni ja en mä nyt tätä ehkä itselleni jotain. Kannattaisikohan mun viedä tää poliisiasemalle? Joo, mä vien tän poliisiasemalle. Ei se enää täällä oo. Se on pakko. Se ei kyllä voinut tipahtaa matkallakaan. Oi ei. Eikä. Äiti saa tietää tästä. Anteeksi. Mä tässä etin mun rahapussia ja mulla on vähän kiire ja ei se mitään haittaa. Hyvä. Hetkinen, se tyttö etsii kadonnutta rahapussia. Hei tyttö, oota! Ota toi mukaan. Oota! Hei nyt se tipahti. Oota! Voi olla todellista. Mihin se on mennyt? Hei tyttö. Mä löysin ehkä sun rahapussiin. Missä se on? Tossa. Eikö tässä? Hei, anna kun mä autan. Ei, se on tossa. Ei. Kiitos, heippa! Häh? Kummallinen. Ei idiootti, mutta tyttö. Hehe. Vihdoin kotona.
Nyt taitaa olla iltakin, et niin meinaan sitä aika pitkään. Mä riisun nyt. Noin, nyt mä siivon ehkä vielä huoneen nopeeta. Noin, nyt mä taidankin mennä nukkumaan.